Ja siinä edessä nyt on Power Park, että ei ole kyllä vielä auennut, mutta tuossa vajaan puolen tunnin päästä se avautuu. Niin. Kyllä muuten näyttää hito huisilta, isolta laitteelta. Tuossa on kyllä, kuten jotenkin näkyy, siinä on ihan piru. Upea ja hienon näköinen, varmasti pidempi vuoristorata kuin mitä Linnanmäellä. Siinä on tuo ympyräinen laite, mikä tuossa on tolleen, niin se oli muistaakseni boosteri nimeltään. Ja ei muista ihan noita kaikkia ulkoa, niin Typhoon oli joku ja Joyride vissiin, tuo oli joku semmonen lute ja sen sellaista niin. Kyllä on hienon näköistä seutua täällä Härmässä päin. Tämän näköistä, joo. Siinkin joku pien lampi näköjään. Ja tuolla kun autoja partissa jätettiin tonne autoja. Tuosta tuo punainen saattaa jotenkin pilkottaa, mutta se on se. Jätettiin auto siihen, niin. Siinä on muutenkin noita asuntovaunuja tuolla kauempana partissa. Että se on vissiin niinku niille tartutettu, että tehtiin muutenkin tuossa pieni tuommoinen kiekkasu. Niinku siis tavallaan pieni lenkki tehtiin tuolla edespäin, että ajateltiin tulla, sitten jätettiin tuohon autoparkkiin. Jees. Mahtavaa, että vihdoin jo saavuttu tänne ja vähän paikan päältä tässä näkee näitä laitteita. Ja muutenkin kohta kun pääsee laitteiden kyytiin, niin kyllä on varmasti piru siistiä. Ja siinä on muuten karttingrata tuossa. Siinä näkyy ihmiset ajavan karttingia siinä ja liekohan niillä joku kisa tai sitten jotain harjoittele. Joku harjoittelukisa tai muu vastaava niin. Ja siinkin näyttäisi myös olevan joku neuvostoajan lentokone tuossa Venäjä. Venäjäksi vissiin lukee Aeroport tai jotain. En osaa lukea venäjää niin. Aeroport luultavasti. Ja tämä hienoa tällaista. Tämä lähiseutu ja nämä maisemat tässä Powerparkin lähistössä on tällaista hienoa viherikköä ja tämmöistä hienoa maastoa, kuten näkyy tästä. Ja hittolainen, kun ajattelee, kun ajaa 300, noin 360 kilsaa, niin kyllä se muuten tuntuu jalassa pidemmän päälle. Että vajaa, se suunnilleen vajaa 4 tuntia meni tai 4 tuntia pyöristi meni, niin vihdoin niin pääsen nyt jalkoja lepuuttamaan. Niin. Tällaista. Mutta kyllä koitan kuvata sitten, kun joku laite on käynnissä tai jonotetaan johonkin laitteeseen, niin koitan kyllä todellakin kuvata. Kuvata se, miten se laite toimii ja näin. Niin. Mutta ei tässä nyt muuta, että kiva päivä meille tulee ja päätetään tämä alkukuvaus video tähän.